Moikka ja tervetuloa tähän uudelle YouTube-videolle. Nyt on tiistaipäivä, huomenta vaan. Mä oon just joku aika sitten herännyt. Sä oot täällä taas laittautunut kohta tunnia. Enkä oo. Lapset on päiväkodissa. Mä näytän siltä, että mä oon kirjaimellisesti noussut 5 minuuttia sitten sängyn pohjalta ylös. Mutta en oo. Mä oon ollut tietokoneella aamun. Joten nyt käydään pienellä aamunkävelyllä. Pakko käydä vähän kävelemässä. Takapihat lähtee tämmöiset lenkkipolut. Täällä on niinku 4 kilsan, 10 kilsan ja 2 kilsan. Ja mä käyn aina kiertää tän 2 kilsan lenkkipolun tästä, mikä menee tämän metsän läpi, mut yhteistä on joku 3,5 kilsaa. Tää on kyllä tosi kiva tämmönen herätyslenkki aina aamuun, koska jotenkin metsän keskellä. Mikä sen parempaa? Kommento alas, et lenkkeilet sä paljon. Kyllä maistuu kunnon aamulenkin jälkeen puuro. Hello ja tervetuloa mun puolesta tähän videoon. Just tossa laitoin vähän hiuksia ja päivän vaatteet päällä. Sitten ei kun päivän askareisi. Siis mä en käsitä, mistä tuo Ritan pelko tulee hämähäkkiä kohtaan. Siis se pelkää yli kaiken hämähäkkiä. Jos mä sanon, että tuossa on hämähäkki, niin kuin Ritan seisoo tuolla toisella puolella. Ja mä sanoisin, että tässä uunin päällä kävelee hämähäkki, niin Ritan juoksis ulos. Siis mä en niinku ymmärrä, mitä sä pelkäät niin paljon hämähäkkiä? Mulla on jäänyt siitä trauma, kun joskus joku on heittänyt mua hämähäkille silleen tietkin. Mä otan just perheryhmän tämmösen video, kun mä otin hämähäkki. Täällä just sekunti sitten varmistui, että se sai opiskelupaika niinku 100 varmaksi. Ja nyt se koko ajan kyselee multa, että kumpi hänen pitäisi olla, PT Piironen vai PT Rintan Piironen. Sä oot puhunut tästä kyllä niin monta vuotta. Vaan mulla alkaa ensi viikolla siis tosiaan jo toi koulutus. Se kestää about 1,5 vuotta. Sen voi käydä niinku omaan tahtiin ja mielenkiintoista. Päästä opiskelemaan ihmisen anatomia. Jee, solun rakenteita. Mut noi oikeesti kiinnostaa, koska ne kaikki vaikuttaa siihen, että miten me treenataan ja miksi me treenataan niin. Kiva päästä tolleen syvemmin tietämään asioita. Mullakin on tosiaan vielä koulu kesken. Minkä mä aloitin keväällä. Mut millainen mä itse haluaisin olla valmentaja, niin mä haluaisin olla semmonen oikeesti tsemppaava ja kannustava. Kaikki sanoo samaa. No, totta kai se on niinku osa PT:tä, totta kai sen pitää olla. Plus mä en halua tehdä pelkästään mitään etävalmennuksia, mä haluan oikeesti niinku nähdä oikeesti ihmisiä ja niinku ohjata myös salillakin, että se on niinku kuitenkin mun mielestä se kaikista hienoin juttu siinä. Eikä se, että tietokoneella saa näpyttää niinku ohjelmia ihmisille, ketä ei ole ikin tavannut. Niin, sitä mä ootan kyllä kaikista niitä ihmisten kohtaamisia tossa ja sitä, että saa oikeesti olla apuna jollekin. Mä just jaoin Instagramin uutisen, joka tuli vastaan, että 1,000,000 luokan konkurssit yleistyvät rajusti. 194 yli 1,000,000 luokan yritystä on hakeutuneen konkurssiin. Mun mielestä on niin surullista, niin mun oli pakko jakaa. Mä en ikinä ota mihinkään Instagramissa kantaa tai jaa mitään uutisia tai mitään. Mun mielestä on vaan niin hullua, että tai, niin kuin, mitä tälle asialle voi tehdä? Siinä on se kysymys, kun ei voi oikeastaan tehdä mitään. Mullakin on mennyt lähipiirissä muutama yrityskonkurssi ja se on oikeasti ihan hirveetä nähdä vierestä. Ja sitten kun se ei ole vaan pelkästään se, että se yritys menee konkurssiin, vaan se yrittäjä itsessään, niin mitä tuho se aiheuttaa hänelle henkisesti nimenomaan. Ei ehkä kaikille, mutta suurimmalle osalle kyllä varmasti. Ja sitten vielä pahempi siitä niin on se, että niin moni ihminen jää työttömäksi. Se on oikeasti ihan hirveet. Mutta toivotaan, että suuntaa ylöspäin ainakin, mitä mä seuraan talousuutisia näitä, niin alkuvuodesta pitäisi lähteä takaisin nousuun jutut, mutta toivotaan parasta. Pidetään kaikki peukut ylhäällä ja toivotaan, että maailmantalous lähtee tästä vielä nousuun. Mä en ole itse elänyt 90-luvulla, niin kaikki aina sanoo, että silloin kun oli se lama, niin se oli vielä pahempi. Jotkut sanoo sitten, että ei ole ollut niin paha. Kommentoi alas, jos sä oot elänyt 90-luvulla, niin kommentoi, että muistatko siitä ajasta mitä ja minkälaista se oli. Meidän elämässä, miten näkyy tämä maailmantaloustilanne, niin on se, että ruokakaupassa on noussut hinnat ihan älyttömästi. Sen huomaa oikeasti heti.
kun me pidetään kahvilaa kesäisin, niin huomaa, että Tukussa on noussut hinnat ihan käsittämättömiä määriä. Ja ylipäätään kulut noussut tosi paljon. Mutta muuten ei oikeastaan sille suoranaisesti ole näkynyt. Ja ei tämä koske pelkästään niinku todellakaan yrittäjiä, vaan ihan kaikkia ihmisiä. Nyt sit kohti salia. En edes muista, milloin viimeksi olisin tänne YouTuben puolelle kuvannut mun treeniä. Mutta nyt pääsette mun mukaan. Tehdään viikon ensimmäinen treeni. Ei oikein tullut toi R nyt. Mulla ei ole tässä mitään muutakaan tekemistä kotona, kun nyt lähti salille. Niin mä rupeen nyt tekemään vohveleita. Mulla on täällä ohje. Mut mä oon vähän epäilyttä, että nää kananmunat on vanhoja. Tässä ohjeessa ei kylläkään sanota, että pitää ottaa vaniljasokeria. Niin mä kyllä laitan silti vähän, koska vaniljasokeri mun mielestä sopii kaikkeen. Kesän jälkeen mulla on tullut paljon itsevarmempi olo leipomisen suhteen. Ja mä oon nyt alkanut tekemään aina kaikkea. Iltapalaaksi leivon jotain, jonkun piiraan vaikka lapsille. Tai tein vaikka jotain kantarellikastikettakin. Sekin on mulle tosi iso juttu. En mä oon ikinä ennen tehnyt. Mut mä oon niin jotenkin innoissani itselleni. Mä oon niin tyytyväinen siihen, että mä oon vihdoin viimein vähän niinku alkanut vaan tekemään, enkä niinku välitä. Jos epäonnistuu, niin sit epäonnistuu. Mä nyt tein näitä vohveleita. Tässä on muutama. Siis kaikki on tehty. Ja sit mä toin tähän nää. Mä syön ehkä 200. Tein loppuun ja nyt mä vielä kävelen tässä puoli tuntia juoksumatolla ja sit lähden hakemaan lapset päiväkodista. Hyvä treeni takana. Tosiaan Aikanaivillille on vielä mun alennuskoodi voimassa, eli RITAP20, niin saa 20% alennusta kaikista normaalihintaisista tuotteista. Nyt mä muistinkin, et mun pitää käydä kaupassa ennen kuin mä haen lapset, joten mä lähdin nyt. En tehnyt loppukävely ihan loppuun, mutta se ei haittaa mitään. Mä aina luulen jotenkin, että mä parkkeeraan suoraan, mutta ei se ollutkaan näköjään. Rita tuli äsken kotiin lasten kanssa. Tässä omenoita, tortilloja, proteiinia. Proteiinivanukaita, sitten jotain tämmöstä. Pitää ostaa aina tätä. Sitten jauhelihaa, paprikaa, tätä kesoa, nakkeja, jogurttia, kahvimaitoa Ritalle. Ja Ritan puuroa jotain. Sitten kanaa. Nyt mä laitan pojille tämmösiä lettui. Mutta siis joo, tässä on niinku semmoset ostokset, miltä niinku Rita-ostokset aina näyttää. Ja sit mä käyn vielä tänään kuin kaupassa. Me ollaan saatu viimeisen puolen vuoden aikana lukuisia kertoja aina kommentteja siitä, kun me tehdään Ritan kanssa omia ruokia ja Ritalla omat jutut ja mulla omat jutut. Mutta siis mun mielestä se on ihan se on normaalia meille, mutta mä en usko, että se on hirveän monelle normaalia. Kommento alas, että onko teidän taloudessa, jos sulla on puoliso, niin onko teillä yhteiset vai omat ruuat yleensä? Meille se on niin normaalia, että meillä on omat ruuat ja oma niinku ruokavalio ylipäätään. Mut joo, tästä me ollaan saatu niin paljon kommentteja viime kuukausien aikana, että se on välillä ruvennut meitä ärsyttämään jopa. Mutta nyt siivotan tää jääkaappi, koska tää näyttää tältä. Niin kuin näette, tää ei oo kovin niinku fiksun näköinen eikä silleen houkuttelevan näköinen, niin toinen juttu, miksi tää pitää siivota meidän tosi usein, niin on se, että näkee sit mitä tuotteet meillä on täällä, mistä vois valmistaa ruokaa, ettei turhaa osta mitään. Pojat, onko hyvä? Kassi. Onko isi pitää hyvä? Joo. Namma. Mutta älä sotki kirjaa sit, joo. Syö varovasti sitä, joo. Oliko kiva päivä? Joo. Nyt ensin tyhjentää tää jääkaappi ja sitten täytetään takaisin tämä. Mua ärsyttää yli kaiken heittää pois ruokaa tai tämmöstä. Pakko kaataa kaksi kermatöniikkää tämmöstä lavuorista alas. Nää ajasin sen meidän kahvilalta yli. Ja tää on mennyt jo vanhaksi. Mitäs sä rupesit jääkaupin aarteista tekemään? Siis paistan näistä sienistä noin ylimääräiset nesteet pois ja sit laitan pakkaseen.
Nyt on jääkaappi osittain tyhjennetty. Ai nyt tuolla veto. Milloin tää on minun? Meneekö tää vanhaksi? No, tässä on pitkä päiväys. Vuoden päiväys vielä. Tämän verran tuli vaan siihen niinku tommosesta niinku pienestä puolikkaasta sankosta. Nesteet kun lähtee, niin ne on tolleen pieneen tilaan. Tää ei varmaan jääkaappi. Ei ne. Nyt on jääkaappi siistitty, tuli heti tilaa. Mä ajattelin tänne laittaa kasvikset, aika vähän on kasviksia, nimittäin tällä hetkellä, niin tuollakin on vähän. Tää ei oo oikeassa paikassa. Ja sitten tota ylhäälle kaikki tämmöset purkit ja kaikki tommoset avatut jutut. Ja sit tuolla on eilistä ruokaa itse vielä. Juustot. Sit täällä on lihaa. Pikkulettuja, vaan mikä nyt nimi on, jukurttia pojille. Mä nyt protskyyttä, mä löysin uuden semmosen banaanimakuusen tommosen samanlaisen, se on ihan sika hyvää, mä tykkään sit. Sit täällä on kaikki tämmöset purnukat ja purkit. Semmonen. Tää pitää aina käydä läpi, jos täällä on jotain. Jos täällä on jotain spessua. Mä en oo ikinä löytänyt mitään näistä löytökoreista. No toki jos tarvis vaikka jotain laturia, niin vois olla ihan hyvä. Siis vaikka nää alennukset, ne maksaa 5 euroa, niin rustassa maksaa pari euroa tämmönen samanlainen paketti. En ostakaan täältä, vaan ostan ennemmin vaikka Motonetista, kun käyn siellä. Tää on kyllä ihan hyvä diili. 2 pakettia vaippoja, eli 18 euroa. Pakko ostaa, on niin halpa. Ei kyllä tarvita mitään, mutta säästään 6 euroa rahaa. Siis mun rupes tekee meidän juustoa ihan sikana. Siis mä olin 4 erilaista juustoa. Mun salainen pahe on juustot ja siis mä en tykkää semmoista leipäjuustosta, mutta siis tommoset niinku mitkä tai tommosia mitä niinku nautiskellaan ja syödään rauhassa, niin että se on hyvä. Siis kiva, mä oon unohtanut autoavaimet autoon. Ja tietenkin ovet on ollut auki. No, ei pitäisi oikeastaan varmaan muuta arvokasta varastettavaa ole kuin nuo lasten turvaistuimet ja itsessään tää auto. Mutta siis on tosi tyytyväinen kauppareissuun, vaikka lähti semmosia asioita mukaan, joita en suunnitellut ostanut, kuten nuo juustot, mutta mä oon erittäin tyytyväinen, että ostin nuo juustot. Mä ostin muutama uuden maun, jota mä en aiemmin testannut. Ja mä oon tehnyt ite juustolautasen nyt 3 kertaa. Rytä välillä syö munkaan juustoja, mutta vähän vähemmän. Jos Rytä syö, niin sit me käydään yleensä jossain ravintolassa syömässä tai näin. Tai sit on joku spessujuttu. Kiitos. Taitaa olla mulla ihan muutama musta treenipaate. Huomaa mitä käyttää eniten. Me ei olla jostain syystä vieläkään ostettu kuivausrumpua, vaikka se olisi oikeasti tosi tarpeellinenkin meidän taloudessa. Nimittäin pyykkiä tulee sen verran, että joka päivä saa pestä niinku koneellisen. Joten se kyllä helpottaisi paljon elämää. Tääkin malli. Mietin, että rupeaa leipomaan vai leivonko sittenkin vasta huomenna sen juustokakun. Mä oon miettinyt jo kohta viikon ajan, että mun pitäisi leipoa, koska tekee mieli. Mutta siis rehellisesti sanottuna, mulla on oikeasti ikävä edelleen kesää. Tai tiedätkö, mulla on ollut siitä lähtien, kun kahvilla oli kiinni, niin ikävä. Tai tiedätkö, ikävä ehkä sitä tekemisen tunnetta. Sä tunnet fyysisesti koko ajan, että sä oot, niin kuin teet töitä ja sitten pääset ihmisten kanssa juttelemaan, leipomaan. Se koko niin kuin, kokonaisuus, se on niin mukavaa. Kyllä tästä ehkä helpottuu talven aikana, unohtuu taas. Onneksi meillä on tullut yrityksiltä kyselyitä, että ne haluaisi tulla vielä päivään kahvilla Ronttopuistoon, niin kuin, että ne pitäisi jonkun palaverin esityksen. Yksi yritys haluaa tulla pitää niin kuin, koulutuspäivän. Ja sitten minä erittäin järjestettäisiin niille kahvitukset, 60 ihmistä ainakin. Niin, tiedätkö,
me toivotaan yli kaiken, että niitä tulisi enemmänkin, niin sitten me päästäis oikeesti taas tekemään kahvilaan kaikkea kivaa. Kommentoi tuohon, että olisiko sun mielestä kiva, jos meidän kahvila olisi auki jouluna, tai että me aukaistaisiin jouluna kahvila vaikka kahtena viikonloppuna jouluteemalla. Niin kommentoi tuohon, että olisiko kiva. Ja huone on siivottu ja yövalo on jo valmiina päällä. Kello on 8. Pojat vielä leikkii. Ne saa ihan rauhassa vielä leikkiä. Rikkunäki, pesäe! Jäskö nää sohvat ja nyt laittaa tuon? Hyppi, leike. Onks sulla hikki? Onks sulla hikki? Teet sä iltapalaa? Kello on ja 8:30. Eli joo. Sitten kun mä löydän jotain hyvää katsottavaa YouTubesta tai jostain ruudusta, niin sit mä teen itselleni sen juustolautasen. Mä löydän tässä viidakotähtäisiä ja tässä on tää mun annossetti. Annos. Ja kun mä söisin tän nyt. Joo, näyttää hyvältä. Mä rupen nauttimaan samalla katsotaan. Me tästä lähdetään nukkumaan. Kiitos kaikille, jotka olitte tässä vlogissa mukana. Katsotaan myös normaali vlogeista, mikä esimerkiksi tämä päivä oli. Tylsää arkea. Tämmöistä me arki on, mitä me nyt kuvataan. Et joka päivä on vähän erilaista, mutta tällaista tämä elämä meillä on. Kohta on 40 000 tilaa ja täynnä. Enää 3500 tilaa ja sitten meillä on 40 täynnä. Mutta nähdään taas ensi videossa. Moi moi!